Hyvää huomenta. Se olisi messuviikon loppu. Kello on jotain vähän yli 7. Naama on turvonnut, kun en tiedä mikä. Huomenta. Siinä systeemi odottaa lähtöään. Vielä viimeiset tavarat kyytiin ja sitten nokka kohti Tamperetta. Tässä käytiin sanomassa hepoille vielä heipat ennen lähtöä. Mulla on näköjään hupputakissa ihan miten sattuu. Siinä vielä Leolle heipat. Tyhjää täynnä. Ja viimeiset kamat kyytiin. Luontoäidin täytyy sitten antaa tällaiset Espanjat. Vaikka vielä lumet ja aikamoisen myrskyn meiltä. Pikku pysähdys puuiloissa. Vähän adapteriosia ostamassa. Ollaan saavuttu Ikeaan. Olisi voinut ehkä pestä vaatteet ennen lähtöä. Nyt mennään syömään lihipullia ja ostamaan pöytäliinu. Reissussa tietysti mukana Kaisan unilelu, a.k.a. pikkunen. Ei muuta kuin kamat kantoo sisälle. Meillä oli hyvät tukijoukot kyllä mukana koko viikonlopun, mutta purkamista saatiin harjoittaa ihan kahdestaan, koska meidän piti lähteä niin aikaisin jo perjantaina, että muut oli vielä töissä. Sitten tulikin jo emppu paikalle ja sai ton tarran laitettua pikkusen paremmin kuin mä viime vuonna. Tässä alkaa olla kohta osasto jo aika lailla tavarat kannettu sisään. Menin mukaan kävelemään Tildan radaan. Tilda hyppäsi ekana päivänä metrin. Me ollaan täällä kävelemässä rataa ja menin lupaamaan Tildalle, että jos hän ratsastaa yhden tietyn tien, niin hän saa sponsorikassaan vähän lisää rahaa, joten jäädään innolla seuraamaan, että kuinka käy. Nyt on loputkin seuraajista saatu paikalle ja nyt jännitetään, että voittaako Tilda lisää sponsorirahaa vai no. Niin ja siinä sitten vaan kävi, että potti napsahti tänne osoitteeseen. Niin vaan saatiin osasto kasaan ja sitten lähtiessä nähtiin vielä aivan supersöpöjä, ihania pieniä poneja. Ja koska oltiin Tampereella, niin oli ihan pakko mennä syömään siipiä ja noin maistui niin hyvältä. Siitä vielä viruspelit ja yöpuulle oli sen verran tööt jo tossa vaiheessa. Hyvää huomenta. Täällä on ensimmäinen messupäivä käynnissä. Kello on nyt 9 aamulla ja täällä on jo aikamoiset hulinat ilmeisesti Vennyn tapaamiseen menossa. Meillä on osasto valmiina. Siinä vielä vähän videota meidän osastosta valmiina aamulla ja vähän yleistä tunnelmointia. Ihmisiä oli kyllä ihan super paljon koko viikonlopun ajan, mikä oli tietysti tosi hyvä asia. Tilda kertoo nyt ratakommentit. Miten meni metri? Hyvin, voitin. Hyvä, niin sitä pitää. Miten meni 10? Hyvin, mutta se sarja oli aika iso ja sitten siellä tuli hylky. Ei se haittaa mitään. Hieno viikonloppu. Jos starteista 3-2 voittaa, niin silloin on voittaja. Hyvä. Kello on nyt 3:30 ja on ollut siis niin hirmuinen härveli, että en ole kerännyt kuvaamaan tänään yhtään mitään, mikä on tosi hyvä asia. Kiitos teille siitä kaikille, ketkä olette käynyt. Me jatketaan vielä pari tuntia hommia ja palataan sitten sen jälkeen fiiliksiin. Hallissa meinasi olla niin kuiva ilma, että siskolla meinasi palaa piilarit päähän kiinni, niin pojat kävi ostaa sitten meille silmätippoja. Ensimmäinen messupäivä alkaa olla nyt takanapäin ja oli kyllä ihan huippupäivä ja
kiirepäivä ennen kaikkea, mutta se on todella hyvä asia. Mä oon todella fiiliksissä tästä päivästä. Ehkä palaan myöhemmin, kun on jotain viisasta sanottavaa. Kaisa menee keskelle. Saavuttiin hotelliin. Nyt pikkuhetki huilia ja sitten ruvetaan laittautua ja lähdetään syömään. Käytiin Stefanissa syömässä ja oli niin hyvää. Voin suositella ehdottomasti. Oli supernam. Lähtiessä saatiin vanhat kunnon huppabupat sieltä, eikä onnistunut kyllä enää purkkapallojen teko samalla tavalla kuin joskus lapsena. Oltiin kaikki niin väsyneitä, että paineltiin kyllä ihan suoraan tosta sitten hotellille nukkumaan ja valmistautumaan seuraavaan viimeiseen messupäivään. Tässä ollaankin aamulla vähän laittautumassa ja piilottamassa silmäpusseja. Hyvää huomenta. Tai no, kello on jo kohta 9.30 ja messujen ovet aukeaa. Viimeinen päivä. Eilen meni ihan hujauksessa. Ja yllättävän paljon on virtaakin vielä. Oli niin kiva ja positiivinen päivä ja täynnä positiivisia tapaamisia. Ja mä en oikein vieläkään osaa nyt jäsennellä näitä mun sanoja järkevästi, mutta nyt alkaa messupäivä numero 2. Toivottavasti nähdään tänään. Okei, tää takki on aivan upea. Siis niin hieno. Ja tää koko piste. Sunnuntaina kerkesi vähän paremmin käydä kiertelemässä muittenkin osastoja. Oli tosi mielenkiinnosta, kun tuolla on tosi paljon kaikkea erilaista. Mun suosikkipaikka oli kyllä ehdottomasti tää, missä oli trailereita ja pikkuheppiksiä. Nää oli tosi hienoja. Messupäivää vielä tunti jäljellä. Oli pakko käydä hakemassa pakollinen messupehmis. Maistuu ihan sairaan hyvältä. Nyt on messut ohi. Täällä on purkuhommat käynnissä. Palaan fiiliksiin vähän myöhemmin. Nyt me pakataan kamat lootiin. Täällä sitä vaan vedellään viimeistä kuormaa perässä. Aika tehokkaita oltiin. Messut loppu kello 17 ja kello on 17.46 ja tyhjä. Hyvällä tiimillä. Sitä saa vaan ihmeitä aikaa. Mekin kun ollaan totuttu Kaisakaan kaikki tekee kahdestaan, niin olipas siistiä. Näin. Moi! Kotona ollaan. Pakko oli tulla sanoa vielä moi. Tosiaan kun myymälä on tuolla. Haluan vielä tähän loppuun tulla sanomaan ihan äärettömän iso kiitos kaikille, ketkä tulitte käymään meidän osastolla, moikkaamaan, kehumaan mun TikTokkeja tai muita videoita. Se merkkaa mulle ihan äärettömän paljon. Ja mä oon ihan todella onnellinen kaikista niistä kommenteista. Oli ihanaa nähdä teitä kaikkia sieltä ruudun toiselta puolelta ja muutenkin. Toivon, että nähdään taas ensi vuonna uudestaan. Ja kiitos mun tiimi.